Tervetuloa kanavalle. Meillä on erittäin mielenkiintoinen aihe nyt, eli salaliittoteoriat. Ja mitä nämä oikein pitää sisällään? Toivottavasti saadaan joitakin salaliittoteoreetikkoja kommentoimaan tänne tai jotain muuta vastaavaa. Ja yllättäen mulla on täällä vieraana Petteri Kallonen. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Oh. Terve, terve, ei muuta kuin foliohatut päähän. <laughs> Joo, muuten. Siitä tulikin mieleen, että oikeasti jotkut hän kulkee sellaisen foliohatun kanssa. Ainoa, missä folio saattaa toimia, niin on, että ei varasteta magneettikortilta tietoja, joita voidaan vähän kauempaakin varastaa. Mutta se on totta. Tota, teoria, että niitä on aika paljon. voitaisiin lähteä jopa ihan niin kuin helposti, ketä tappoi Kennedyn, oliko se suunniteltu. <laughs> Kyllä. Näitä on niin paljon kaikkea. Niitä on niin paljon, mutta... Äh, Tähän ei ole muuten ikinä saatu kiinni, eikö näin Joo, mutta mun mielestä ei ole. Ei varsinaisesti. Tota, mun mielestä niin, tota, se koko homma lähti oikeastaan liikkeelle siitä, kun... Öö, Trump, äh, Trumpin presidentinvaalikampanjat oli menossa ja oli trumpistit ja ei-trumpistit liikkeelle. Ja sitten Venäjä vaikutti koko ajan USA-vaaleihin ja rajusti. Ja se on jo, jo niin kuin todettu ihan, että näin oli. Ja sitten kun Trump hävisi, niin sen jälkeen alkoi Venäjän ja Trumpin äh, kampanja siitä, että tämä on, tässä oli salaliitot, tässä oli sitä ja tätä. Ja, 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 tota. Siitä päästiinkin aika pitkälle. Sitten tuli 5G koronat ja kaikki muut. Miten, miten, se on, miten sä oot suhtautunut näihin, näihin enemmän tai vähemmän huvittu, huvittaviin juttuihin? Niin, jos rupesi miettimään kaikki näitä salaliittoteorioita, niin kyllä siinä varmaan pää tuli ennen kaikkea kipeäksi, mutta ehkä tämä niinku isoin, mikä ehkä tässä viime vuosina on nyt ollut, on varmaan tämä korona, mitä on mietitty, että ihmisillä on omat teoriansa siitä, että onko se niin kuin niin te tehty, onko tahallaan on tehty, mikä Joo. homma, et... Joo. En mä tiedä. Tota, ei mitään, ei voi todistaa, mutta olisi nyt kuulostaa ihan tyhmältä, jos nyt niinku ruvettaisiin tekaistaa tällaista. Kyllä, aivan hullua olisi, että sen takia vaan, että joku koronarokote aikaiseksi. Tämä on, mm. tämä on kaikkein hulluinta, mutta se vielä hullumpi juttu on se, että, että suuri osa näistä koronarokotusvastasista, siis niitä, jotka uskoo salaliittoteorian kautta koronaan, niin uskoo myöskin sitten Venäjään ja Putinin valheisiin. Sitä mä en, niinku, mä en niinku, onko se jotenkin se paikka vaan, että, että, että ihmiset uskoo tämmöisiä hulluja juttuja. Olisi kiva tietää, että uskoako nämä samaiset ihmiset 2011 World Trade Center tuhoon. 2011, sanoitko? Eh, 2009, ei kun silloin, joo, 9 19, 2009. 2009, joo. Mun muuten, tiedätkö mitä, mikä tässä on hauska, anteeksi keskeyttä, että mun aamupaino oli tänään 91,911. Okei, se se jo, nine one Just, just <laughs> jo. hätänumero. Nyt täytyy <laughs> sulle Kyllä, neuvola pitää mennä. Mutta joo, siis tota, se on kyllä jännä, että mä niinku... Siinähän on niinku se World Trade Center jutussa teoriat sille, että kun ne, miten ne romahti, ne tornit alas, että oliko se lentokoneiden takia, mitä se tietysti päästi sitten tulipalot ja niin poispäin, vai räjäytettiinkö ne? Niin, joo, siis äh, kyllä äh, tota, se on salaliittoteoria, että koska oikeasti nehän räjähti, tai siis meni kasaan siitä syystä, että lentokoneet, lentokoneet törmäs niihin, ja nämä oli nämä nämä Osama Bin Ladenin porukat, jotka sitä teki. teki tuota, ö, ja, ne, ne jopa oli koulutettu USAssa, sehän se hullu systeemi. Lento, juu, he oli käynyt ottaa, le, oli käynyt ottaa niin kuin lento oppia. Kyllä. Sitten mä olen kuullut tämmöisen tarinan, että niin kuin lento oli niin kuin vähän sit ihmetellyt, että ne oli niin, niin kuin, ne ei oikein, niitä ei niin paljon kiinnostanut se laskeutumisharjoitus ikinä. Ai jaa, joo, se, niinku, mä en ole kuullutkaan. Jossain, jossain mä olin lukenut silleen, että, niinku, et he et niinku, et miten tätä niinku pidetään yllä ja ohjata, että ei ollut kuulemma kiinnostunut ikinä sit niinku lähdöstä ja laskusta. Ja sit silleen, mm. sä, missä sä olit silloin? Kun tää... Muistan. Mitä? Mä olin kyllä tosi nuori. Mä, me asuttiin meidän synnyin kodissa omakotitalossa tuolla Perniossa ja se mä vaan muistan, että kun se oli aamupäivällä tapahtuu. Ja se oli joku viikonloppu, kun mä luultavasti ollut koulussa silloin, niin mä niin kuin telkkarista uutisten kautta niin kuin näin se. Ja se oli aamupäivää Suomen aikaa, silloin kun se uutinen tuli. No, ei. Kun, no. Oliko? Ei, kun illalla viiden... Ei, kun aamu... Se, tap... Anteeksi, se tapahtui siellä aamupäivällä. Joo, kyllä. Se tapahtui Lui, siellä mä. aamupäivällä. 90 siis Iltauutisista. Joo. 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 Ja, Joo. ja tota, mä, mä tulin kotiin itse. Mä olin Open Mobileissa töissä silloin. Ja tulin äh, tai kotiin ja kotiin mun vanhempien kotiin tai jossa mun äiti asuu silloin kirkkonummella, niin mä olin ottanut postin postilaatikossa ja lähestyin pääoveen, niin tota, ampiaiset hyökkäsi mun kimppuun. Ja mä ajattelin, että mitä halvattua tässä tapahtua tässä on jotain omituista, tässä on, tämä on kummallinen, tämä on niin kuin kornia. Ja sitten kun mä pääsen sisälle, niin Mun äiti sanoo, tai sitten mä avaan telkkari, että mitä ihmettä on tapahtumassa, että aika hurjaa hommaa. Joo, joo, joo. Mutta kyllä se ne on... oikeasti törmäsi sinne, sinne torneihin niillä lentokoneilla, ja sitten nehän sai tiputettua sen yhden koneen, että se ei päässyt lentämään pentakoniin, niin kuin sen oli tarkoitus. Penta, joo, joo, siis. Ei, anteeksi, anteeksi. Totta ihan törmäs. Ai törmätti. Joo, mutta se... Törmätti. mutta se viimeinen, mikä tippus Pennsylvaniaan Pittsburghin alueelle, sen piti huhujen mukaan mennä valkoisen taloon. Ai niinpä se olikin, joo, joo kyllä. Pentagon, niin siitä ei ole ikinä semmoista, Pentagonin törmäyksestä ei ole ikinä semmoista niin kuin, materiaalia, muuta kuin turvakamera, mikä niin kuin näkee, että varjoja... Okay. Joo, okei. Ja ymmärrän kyllä miksi. Joo. Koska ei, se on siis sinnehän, kohde. Sinnehän, niin kuin, Ilmeisesti törmäsi kyllä. Joo, joo mutta se on sotilallinen kohde. Mutta tämä hauskin homma tässä viimeisen kolmen vuoden aikana on ollut tämä koronajuttu, joka edelleenkin. Mä katson Twitterissä, kun joku rupeaa höpöttämään Venäjä myönteisiä juttuja, niin mä ensin katon, että onko se trolli. Ai, ehkä ei ole. Aita on koronavastainen ja tämä haukkuu mua aivan äh, niin kuin häpeilemättä. Äh, he saman tien pistän eston päälle. Ja sitten, se on hauskaa, kun ne käy vastaamassa siellä tai on vastanneet, niin siellä lukee, että sä olet estänyt tämän kaverin tyypin, niin tota, mä käyn katsomassa, minkälaista herjaa ne heittää siellä, ja sitten mä että antaa näitä jutella siellä omiaan, että on ne ihan ihmeellisiä tyyppejä. Mutta sitten asiasta mm. kolmanteen näissä salaliittoteoriassa, niin, niin Salossakin yksi erittäin kuuluisa, ihminen, en viitsi nimeä sanoa, niin oli näitä 5G- ja Trump-salaliittotyyppejä. Ja, ja tota, kun siellä kävi keskustelua Facebookissa, niin hänellä oli semmoinen semmoinen tota kannattajaryhmä, jotka sanoivat, että älä sinä tule Esko tänne tai joku muu, älä tule tänne neuvomaan. Tämä tietää kyllä, se on niin korkeasti koulutettu ja tietäväinen ihminen, että se tietää, mistä tässä on kysymys. Ja mua nauratti niin paljon, tämä samainen ihminen taitaa asua nyt ulkomailla. En tiedä, onko sillä vielä näitä opetuslapsia olemassa tota, Jos sun pitäisi veikata kolmen kärki äh, tota, koronatilastoissa maailmassa, mitkä maat on? Kolmen kärki, heitä veikkas, mulla on lista tässä. Kolmen kärki, mitkä oli siis tilasto, äh, niin kuin tilastollisesti suhteessa. pahimpia korona Pahimpia. Mä luulen, että että siellä löytyy Brasilia... Väärin. On lähellä. Brasilia on viides. Niin, joo. Ja USA on yksi niistä. USA on ykkönen. Joo. Ja tota... Tuo Kolmas on itse asiassa. Kolmas on itse asiassa. Mä en olisi uskonut. Kolmatta. Ruotsi. Ei. Intia on kakkonen. Joo. Kolmas on Ranska. Ah, okei. Nää on niin väkilukuun suhteutettuna niin kuin missä on eniten ollut tapauksia. Joo. Joo. Suomi Aha, on siellä 50. Mutta 50. joo, sitä ei voi sillä tavalla, se täytyy olla prosentuaalinen. Jos siellä on kappalemäärä sieste, niin sehän on toisissa on niin hirveästi väkeä, että Suomi ja Ruotsi mm, ei niin, mahdu siihen. Joo, liittyä. joo, mä en tiedä, miten tässä, tässä on niin kuin, aika paljon kaikkea. Niin kuin, joo, okei. Okay, tota. joo. Mutta tuota, oli se aika hurjaa aikaa se, ja toivottavasti ei ensi syksynä tuu seuraavat variantit sit siitä. Aika hiljastyt on ollut, tai ei ainakaan uutisoitu mitään. Joo, siellä on tota, sairaaloissa on väkeä vielä, vielä, koronan takia niin aika paljon ää, kuulemma. Ää, ja sitten on näitä pitkäaikais on paljon. Mm, Mutta tuota, mitäs muuta meillä on salaliiton? Salaliitto, niin ohan sitä tota, tosiaan... Niin kuin esimerkiksi heitinkin tuossa alussa tuo Kennedy-homma, niin voisiko se olla, että, että, että mitä sä luulet muuten, minkä takia se tapettaa? Mutta, tai siis, no, okei, no totta kai, niin kuin, jos sä presidentti, niin sus tykätä ja sua vihataan, mutta siis niin sä siis, ketä se on ollut. Niin ketä joo, se on ollut? siis tota, mun mielestä siinä on ollut niin sanotusti valtiollinen toimin, toimija, eli joku instanssi tämmöisen tyyliin C ja FBI, vastaavia instansseja tai niiden kautta jotkut tämmöiset organisaatiot, koska se oli niin hyvin ilmeisesti organisoitu se systeemi. Ja tämä on muuten sun mielestä historian paras presidentti USA. Tähän mennessä. En, en mä osaa sitä. Kyllä mä ehkä mä nyt äkkiseltä heittäisin Obaman siihen. No Obama, siihen. juu. Joo, Joo, kyllä mä Obaman laittaisin siihen. Ja huonoin on Trumpi vai Bush? Huonoin on Trump, ilman muuta. Mitä mieltä olet George Bossista? W. Bushista vai? Niin. Tai tästä, ketä oli silloin. Ja niitä oli siis isä ja poika. Tai tämä poika. poika. En, en mä osaa sanoa oikeastaan yhtään mitään siitä. Mm. En mä osaa sanoa. Mutta en, en niitä vanhempia presidenttiä sillä tavalla tiedäkään. Mutta Suomessa on helppo, helppo sanoa sen, että 70 prosenttia suomalaisista varmasti on mun kanssa samaa mieltä, että Sauli Niinistö on kaikkien aikojen paras Suomen presidentistä. Ja tota, sitten mm. nämä jää, kaikki STP-läiset jää mulla viimeiseksi, siis ei, paitsi Ahtisaari. Mm. Nyt hypättiin aiheesta kolmanteen, <tö> mutta ei otetaan vielä 5G. Ei. Muistatko sitä, kun koronarokotteet tuli, niin yksi, yksi salaliittoteoria oli, että nyt laitetaan jokaiselle 5G-siru no. rokotteen sisällä ja kautta. Ja sen jälkeen pystytään vakoilemaan meitä. Ja sitten just se, että se 5G säteilyttää sitä ja tätä ja muuta. Mä odotan sitä, kun 6G tulee parin, kolmen vuoden kuluttua ehkä. Niin, minkälainen teoria rypäs siitä oikein tulee? Niin, se on. Mä muistutan kyllä, että oli paljon juttuja, että no niin, että nyt tota, meihin on siru asennettu. Joo, kyllä. Joo. Mä naureskelin siitäkin paljon muun muassa tälle salolaisellekin ja sen ryhmälle. Ja hyvin varovasti yritin, yritin tota, kommentoida, mutta sieltä tuli niin kauheita hyökkäyksiä vastaan. Ja mä katsoin, että muutkin yritti kommentoida. Niin. Ja mullakin oli semmoinen, että yksi salaliitoteoreetikko, niin pistin Facebookissa sulkuun, kun, kun en tykännyt, kun rupesi haukkumaan. Sitten se Messinselissä haukkuu mua pystyy. Ehkä oli vähän kännenyt tai jotakin, mutta pistin estoon vaan suoraan. Joo, joo. Eikö se joillain on jyrkät mielipiteet. On, joo, kyllä. Ja siihen samoihin aikoihin oli se, että, että onko NATO hyvä vai huono asia Suomelle. Ja, ja tuota, hyökkääkö Venäjä oikeasti Ukrainaan vai ei? Ja siitä oli paljon väittelyä tuossa viime vuoden tammikuussa, eli 2022 tammikuussa. Oli väittelyä venäläisten kanssa. Minusta oli mielenkiintoista. Mä annoin niille turpiin 100 nolla. He aukoivat niitä pystyyn siitä, että Venäjä on surkimusmaa. Ja sitten ne sanoivat, että niin, no, jos me nyt ollaan vähän alaspäin menty, niin meillä on parhaat sotavoimat. <laughs> Ei muuten ole. Ei muuten ole. Mä ei niillä ole, ole kohta ei. A a aseitakaan. Ja tiedätkö, mikä niiden salaliittoteoreetikoiden tai näiden rusistien suurin äh, tota, äh, ase on tällä hetkellä, mitä Twitterissä viljellään? No. Minkä takia äh, tota Venäjä vielä pärjää, kun sen äh, äh, ammukset on ollut pitkään loppu ja nyt ne taistelee vain lapioiden kanssa? <coughs> Lapioiden kanssa. Joo, joo ne hyökkää kuulemma Lapioiden kanssa. Mutta tosiasiahan on, ee, tota, jos tänne joku putinisti tai rusisti kautta Vatnikki on eksynyt vielä, olisi kiva kuulla, että mitä ne on siitä mieltä, että onko oikeasti Venäjä pystynyt toimimaan oikein Ukrainassa. Ja mitä varten Venäjä valittaa siitä, että ee, Ukraina hyökkää heidän alueelleen, tuhoten sotilaallisia kohteita. Olisi kiva tietää, mikä on. Joo, ei mä tiedä, ei niitä ajattelu tota, Ei, ei niistä tuota mikään vai... selvää. Siis onko nämä oikeasti niin tyhmiä? Lukeeko nämä näiden trollien, Pietarin trollien tota, juttuja? Ja sitten, hei, muuten yksi sellainen, mistä tietää Pietarin trollin tällä hetkellä muun muassa, on se, että hyvän ö, mielen heppu Tämän tapainen teksti. Niitä on useita. Ja mm. mä luulen, että ne on samat tyypit, jotka niitä tekee. Tai sitten siellä on vain ihmisiä, jotka tekee. Ja näihin ihmiset uskoo. Ne mm. osaa kirjoittaa hyvin suomea. Joo, okei. tämmöinen tällä kertaa. Palataan asioihin. Kiitoksia kaikille, että olette kattoneet tänne asti. Ja ja tuota, pistäkää hän kanavaa tilaukseen ja käykääpä Petterin kanavalla kanssa katsomassa Joo. asioita. Ja tuota, kommentteja alle kanssa. Kiitoksia. Nimenomaan. Kyllä. Moi. Marjas.